Eli mä oon Esa Jussila ja olen Prisons elokuvan ohjaaja ja muutenkin tekninen häiriö siinä. Kuvannut, leikannut, osittain tuottanut myös, tehnyt VFX:t ja paljon hyvin, hyvin pitkälti tehnyt jälkityötä elokuvaa. Ja N, Y, T, nyt! Hyvä, kiitos! Meillä on vahva pinttynyt uskomus, että Suomessa ei kannata tehdä genre-elokuvaa, kun taas ulkomailla genre-elokuva on niin kuin se, mihin suunnataan kaikkein eniten, mihin kannustetaan etenkin indie-elokuvia, elokuvatekijöitä niin kuin suuntaamaan. Ja se on se, mistä koetaan, että tämä on se, mikä myy ja mitä kannattaa tehdä. Draama ja komedia ei ole niitä genrejä. Et meillä on tavallaan tosi päälaillaan täällä se, juurikin siksi, että meillä on niin vahvasti keskitytään sisämarkkinoihin ja tähän CS-järjestelmään. Prisons on varmasti ainutlaatuinen ja erilainen suomalainen elokuva. Ja elokuvateatterikokemus on se definitiivinen tapa katsoa elokuvaa. Se on se, missä sä voit katsoa elokuvan täysin häiriöttä ja siihen keskittyen. Ja mä uskon, että täällä fansaitsee sen.